Hei, olen Päivi Heiskanen Rovaniemeltä, 37-vuotias. Perheeseeni kuuluu mies ja 2 lasta, jotka ovat nyt 12-vuotiaita. Olemme käyttäneet Fitline-tuotteita lähes 4 vuotta. Olemme saaneet näistä tuotteista valtavan avun omaan terveyteen ja hyvinvointiin sekä jaksamiseen. Nyt olen päässyt tämmöiseen fokusryhmään, joka testaa uusia painonhallintakapseleita XXX Plussaa. Ja tänään olen tehnytkin sitten niin, että mitannut oman vyötärön ympäristön tämmöisellä nauhalla. Ja mittasinpa sentitkin siitä, niitä oli kertynyt vuosien myötä tässä 97 senttiä. Painoa minulla oli 72 kiloa. Tätä nauhaa tulen käyttämään tämän ohjelman aikana enempi, sillä vyötärön ympäristö kertoo painonhallinnassa mielestäni paljon enempi kuin kilot. Mutta toki olen asettanut kiloissakin tietyn tavoitteen, se on ehkä noin 5 kiloa, mutta vyötärön ympäristöön olen asettanut 85 senttiä toukokuun loppuun mennessä. Uskon jo nyt ja tunnenkin, että pääsen tavoitteeseen näiden kapseleiden sekä tämän ohjelman myötä. Nyt lähdenkin tästä testaamaan ensimmäiset kapselit. Nähdään 4 viikon päästä, montako senttiä vyötäröltä on kadonnut. Heippa!